Mua jännittää. No muakin, jos ne karkaa sieltä. Ei ne karkaa. Mua vaan jännittää, miten siistei ne on. Onks tää krokotiileja? Vihreä mamba. Tervaara valkoinen mamba. Kaljumamba. Oh jee, täällä se on mambaa. Kato! Ei oo totta. Nyylinvaraani. Se laittaa niin tot kiveen. Se on ihan ystävällinen. Se paalikin tossa. Siellä se menee. Se menee tervehtimään omaa häntäänsä. En ole nähnyt häntääni viikkokausiin. Menenkin hieman katsomaan, mitä sille kuuluu. Niin, kun se alkaa kutittaa hännästä, niin sulla menee 20 minuuttia ennen kuin sä pääset hännän luokse raapimaan. Eli siis nuolemaan. Mites sun Jorma Kaukonen kilpikonna voi? Hyvin. Jorma Kaukonen on tyytyväinen oloonsa. Se on ollut tyytyväinen siitä lähtien, kun se tappoi oman elinkumppaninsa. Ei se sitä tappanut. Kyllä vähän epäilen. Hautasit sä sen sinne Kuusaalle? Joo, tai kun se kuoli, sitten oli talvi. Sitten mä laitoin sen pakastimeen, mutta mä laitoin siihen monta muovipussia ensin. Sitten mä laitoin sen kylmäkassiin ja sinne vähän kylmäkalleen ja pahvilaatikkoon ja sinne vähän fyllinkiin ja töpöttiin. Ja sitten mä menin matkahuoltoon ja laitoin sen bussilla menee Kuusankoskelle. Sitten siihen lappuun kirjoitin, että asiapapereet 2,5 kiloa. Sitten meidän porukat laittoi sen pakastimeen ja sitten ne sanoi, että kun maa sulaa, niin ne hautaa sen. No sitten meidän kesällä jossain vaiheessa tuli puhetta, niin että ootteko te jo haudannut sen? Joo, minä kaivoin sen tonne omenapuun alle. No minä laitoin sen koko pahvilaatikon sinne maahan. Ei. Siinä on tiedemiehen ihmettelemistä, kun Kuusankoskella on maatuneita kilpikonnia. Ja mitä nämä eläimet on tehnyt näillä kylmäkalleilla? Tervehdimme sinua, oi kuningas Boa. Sateenkaariboa. No ei siinä ole kyllä mitään sateenkaaria. Sateenkaari-jengi. Siksi ne on tolleen kasassa. Taidankin pitää pienen käännäyttelyn lesboille. On piilossa viidakon. Näistähän saisi hirveän kivoja käsilaukkuja. Näistähän saisi ihanat saappaat. Bootsit. Bootsit. Silmälasi kärmeinen. Kato. Ne on Jorma Kaukosen ystäviä. Niin on, ne on ihan saman kokoisia. Se oli ihana se meidän kilpikonna, se oli maakilpikonna, se Vihtori. Se oli tosi ihana tyyppi, mutta se karkas silloin pari vuotta sitten meidän pihalta. Se oli kaivannut itsensä sieltä ja lähtenyt vapauteen, eikä sit koskaan löytynyt. Se on lähtenyt paremmille vesille Kyminjokeen. Se oli mahtava tyyppi, jos oli semmoinen pitkähelmainen vaate, mikä hulmus, niin se lähti aina juokseen ihan täysiin jaloille. Ja sitten se käveli aina meidän mummon jalan päältä jostain syystä ja tuli nuuhkia sitä. Kerran mummo sanoi silleen, että no niin, että kohta se kuitenkin puree, äiti. Ei se mitään pure, ei se pure ollenkaan. Niin hetki vaan, niin se puri. Mummo potkas näin se konnalleen pitkin olohuoneen lattiaa. Nousee pystyyn huojuen viidakosta. Tai yksi kaveri, joskus ala-asteella vai yläasteella, niillä oli lampaat kotona, kun asui semmoisessa maatalossa. Oletteko te nähdä meidän lampaat? Joo, että mennään katsomaan niitä. Sille onnessaan menossa silittelee pikku lampaita. Niin. Sitten se oli vienyt ne semmoiselle isolle arkkupakastimelle, missä lampaat oli lihoinut. Täällä ne on! Tää on paku, tavarakala, pakettiautokala. No niin. Ne on tuonut tänne noin lapset sen takia, että ne saa ruokaa noille käärmeille. Ne syöttää niillä karkeilla, mitä tuolla oli ensin pulleiksi. Tulla tänne pitää meidän lasten kutsut. Meidän boat onkin vähän nälkäisiä. Kato, ne poseeraa oikein. Joo. Onks tää mun hyvä puoli? Luuletteko te olevan jotain delfiinejä? Te ette oo, kun tuotte lakuja. Nää on villei. Se puree sinua Pure kohta. minua nyt. Kutittelen hampaita. Nam. Silitän sinua hieman tassusta. Nähnyt on myös Käärmeet syö vähän niin kuin minä. Harvoin, mutta paljon. Ja sit kun ei lenkkeile, sit täytyy vaan maata, että vähän laihtuisi. Jos minä makaan tässä oikein kuihtuneen, niin minä laihdun. Ja sit voit täydellä mahan lähteä mihinkään sekoilee ja juoksee. Ootko nähnyt käärmettä lenkillä? No en oo nähnyt, enkä halua nähdä myöskään. Ootko nähnyt minua lenkillä? Oon. Ja otin valokuvan, koska se oli niin harvinaista. On pieniä käärmeitä, helvetin pieniä käärmeitä.
kun ne pannaan samaan pussiin, siellä saa ne rauhassa. On pieniä käärmeitä. Ihanasti se tanssi mukana. Täällä on liikaa lapsia. Nyt lähdetään. Menee kylmät väreet. Hei hei kaikki käärmeet. Hei hei kaikki katsojat.